Moikka! Mun nimi on Pinja ja tervetuloa teetä ja käsitöitä käsityöaiheisen videopodcastin jakson numero 9 pariin. Edellisestä videosta onkin tovi. Anteeksi, ei ollut tarkoitus pitää niin pitkää taukoa. Eli edellinen video on siis kuvattu huhtikuun alussa ennen pääsiäistä, eli yli 7 kuukautta sitten. Mun oli tarkoitus kuvata kerran kuukaudessa ja näin, mutta se ei mennytkään ihan niin kuin piti. Mutta mä kerron vähän taustaa, että miksi se ei mennyt niin kuin piti. Mä kerroin edellisessä videossa, että mä palasin sairauslomalta ja tein ensin 50%, osa sairauspäivärahalla, ja sitten siirryin huhtikuun alussa tekemään 60%. Ja silloin mä tein vielä sairaanhoitajan töitä, mutta 2 viikkoa sen videon kuvaamisen jälkeen mun työelämä mullistui. Tai mun työtilanne mullistui. Meillä esihenkilö jäi sairaslomalle äkillisesti ja sairasloman aikana irtisanoi itsensä. Ja koska mä olin esihenkilöstä seuraava, niin mä siirryin sijaistamaan häntä. Ja sitten tosiaan, koska hän irtisanoutui, niin tehtiin sillä lailla, että minut niin sanotusti vouvattiin, eli vapautettiin omasta virasta ja siirrettiin tai palkattiin esihenkilöksi. Tai siis virkaa sijaistavaksi esihenkilöksi. Ja sillä tiellä mä oon edelleen. Mä tein siihen heinäkuun loppuun asti, mä tein 60% esihenkilön töitä. Mutta mun niin kun tavallaan kaikki voimavarat meni siihen, että mun piti selvittää, että mihin se edellinen esihenkilö on jäänyt työtehtävissään, mitä mun pitää tehdä. Ja meidän työpaikan tilanne ja hoitoalan tilanne muutenkin, se oli keväällä, se oli niin kaoottista. Hoitoalan tilanne on edelleen, mutta se meidän työpaikka oli keväällä, se oli todella kaoottinen. Hoitaja jäi sairaslomalle, ei saatu ketään tilalle, esihenkilö jäi pois. Mä tein sitä 60% ja joku piti aina saada vuoroon ja sitten itse ei voinutkaan enää paikata, koska Kela on aika tarkka, ettei tee niitä ylitöitä silloin, kun on osa sairauspäivärahalla. Ja mulla oli paha tapa silloin aikanaan, oli ehkä myös osa syy, miksi mä jouduin jäädä sairauslomalle myöhemmin, se, että mä paikkasin itse niihin vuoroja, mihin mä en saanut työntekijöitä. Niin tavallaan se vei mun kaiken ajan ja energian. No sitten kun se työtilanne rupesi tasaantumaan, siellä rupesi sujumaan ihan ok, niin mun käsikivut paheni sen verran, että mä en ollut sitten pystynyt kutomaan tai neulomaan tai virkkaamaan tai mitä nyt ikinä. Niin sitten tuli vähän myös se, että miksi mä kuvaan, kun mulla ei ole mitään valmista. Ja sit se jäi. Ja ei mulla edelleenkään ole mitään valmista, mutta mä ajattelin, että mun pitää nyt kuvata. Mä oon kyllä saanut nyt tehtyä käsitöitä, mutta tosiaan mitään ei ole valmista. Mä teen edelleen esihenkilön töitä. Tällä hetkellä 100% työajalla. Ja lähellä näkymin mä teen sen esihenkilön sijaisuutta siihen saakka, että tuo yksikkö lakkautetaan. Mikä ei ole siis vielä varmaa, että se lakkautetaan, mutta näin on puhuttu. Anteeksi. Että on hyvin mahdollista, että meidän yksikkö lakkautetaan. Ja mä olisin esihenkilönä siihen asti. Mutta samalla tuli myös huomattua, että minkälainen merkitys sillä, minkälainen esihenkilö on siihen, miten työntekijät käyttäytyy ja miten sijaisia saa. Koska mä saan sijaisia tällä hetkellä töihin paljon paremmin, mitä mä sain keväällä. Ja osa heistä on suoraan sanonut, että he tulee sen takia, kun esihenkilö vaihtuu. Niin se vähän niin kuin herätti, että sillä on niin iso merkitys. Mutta nyt siirrytään käsitöihin. Tosiaan niin kuin mä sanoin, niin mulla ei ole valmistuneita, niin mulla on sitten keskeneräisiä. Aloitetaan vaikka
siitä, minkä mä oon esitellyt jo viimeksi. Eli mä esittelin tämän Wood Fairy tunikan. Niin, mä olin silloin saanut helmaa ehkä tähän asti tehtyä, kun mä oon viimeksi videoinut. Niin nyt mulla on sillä, että mä oon saanut aloittaa tätä yläosaa. Tää on tosiaan jäänyt. Mulla iski tosiaan myös kesällä se, että mua ei huvita yhtään tehdä tätä. Niin tää on edelleen se takakappale muistaakseni, jos mä en ihan väärin muista. Mutta on saanut aloittaa tätä niin kuin takakappaleen yläosaa. Eli niin kuin lapaluutten alaosasta lähtee tavallaan tämä. Mutta se on, katsotaan valmistuisiko se ensi kesäksi, kun se ei valmistunut täksikään kesäksi. Mutta jos se ensi kesäksi valmistuisi vaikka. Mulla tulee käsityöiden kanssa välillä semmonen, että mä aivan innossani teen jotain käsityötä. Ja sitten tulee yhtäkkiä se, että mä en halua nähdä tuota enää mun silmissäkään, että nyt mä haluan tehdä jotain muuta. Ja ton kanssa kävi vähän sillä lailla, että katsotaan missä vaiheessa mä saan innostuksen takaisin. No sitten, tämänkin mä oon näyttänyt jossain vaiheessa. Tää on edennyt muutaman rivin. Eli tämä on, nyt mä unohdin jo, siis mä kutsun tätä lukunutuksi. Eli tästä olisi tarkoitus tulla semmonen, vähän semmonen nuttu takkityylinen. Tää tarvii vielä monta riviä. Ja sit mulla tuli välillä vähän tämänkin kanssa fiilis, että mitä jos mä haluankin tehdä tästä jotain muuta ja mitä jos mä haluankin tehdä tästä vaikka viltin ja näin. Niin en sitten tiedä, tuleeko tästä sitä lukunuttua ikänä, mutta jos tulee, niin sitten tulee. Jos ei tuu, niin sit ei tuu. Mutta se kulkoo tossa mun käsityökassissa, että mä teen vähän vuorotellen. Katkes ajatus. Sitten. Tätä mä en ole esitellyt teille. Mä oon aloittanut tän vasta niin kuin, aloitinkohan mä sen tossa kesän aikana jossain vaiheessa. Mä en muista, puhuinko mä, että mulla on suunnitteilla aloittaa tämä. Sitä mä nyt en ole ihan varma. Mutta mä teen siis monsteripyllyhousuja. Tai monsterivillahousuja. Mulla on, mä oon haarakiilaa tekemässä parasta aikaa. Haarakiilaa tekemästä parasta aikaa. Ei, tässä on siis se monsterin suu. Ja tää vähän vääristää, näyttäisikö tossa yhtään paremmin. Tää on siis vaaleansininen. Jostain syystä nyt väri ei näytä kunnolla. No, joka tapauksessa. Niin mä oon tässä haarakiilassa menossa ja jos tää nyt valmistuisi jouluksi, niin sais kummipoika villahousut joululahjaksi. Niin. Mut katsotaan miten käy. Mä hukkasin puiko tuolla. Löytyi. Tässä välissä kun mä laitan tätä takaisin, niin mä voin selittää, että huomaa, että mä tuun perheestä, jossa äiti tekee käsitöitä ja mummu ja niin edelleen, mutta mä leikkasin siis hiukset tässä, tai leikkautin hiukset tässä viikko takaperin. Mulla oli tänne asti pitkät hiukset. Ja mä laitoin kuvan sitten niistä hiuksista, mitä niin kuin siinä lattialla oli. Se oli aika massiivinen kasa, mä voin laittaa tähän johonkin kuvan. Ja mä laitoin parille kaverille ja sitten perheryhmään WhatsAppissa. Ja sitten rupesi naurattamaan, kun kavereiden reaktio oli, että jäikö sulla yhtään tukkaa päähän. Ja äitin reaktio oli, että voi, tosta sais niin hyvää nuppineula-tyynytäytettä. Että niin kun, rupesi vaan naurattaa, että äitillä vaan käsityöjutut mielessä, että kun toinen leikkaa hiuksista puolet pois, yli puolet pois. Niin. Mut joo. Tämmönen pieni kevennys tähän väliin. No sitten tätäkään mä en ole esitellyt. Tää lanka on kyllä ollut esillä. Tästä langasta mä tein itselleni viimeksi villasukat.
Mutta ja tästä langasta on tehty myös yhtä kämmekkäät. Mutta tuli toive, että kummipojalle pitäisi saada ohkaiset villasukat. Ja kummipojan äiti tuumasi, että Nalle on ohuin lanka, mihin hän suostuu koskemaan, että sen ohuempia hän ei tee. Ja 7 veljestä on se, mitä hän mieluummin käyttää. Niin mä teen sitten tästä Dropsin Fabelista. On ehtinyt aloittaa vaan siis vartta. Vähän sen, niin teen kummipojalle. Niin. Ne. Sitten mulla on kesken SM-sukat, mitkä mä oon esitellyt. Ne jo, mä en ole edes varma, missä ne on tällä hetkellä. Ne on jossain pussissa. Varmaan tuolla käsityönurkassa. Ne ei ole siis edistynyt, ei silmukkaakaan ne sukat. En tiedä miksei, mutta en tiedä rupesiko mulla tökkimään kirjaneulle tai mitä tapahtui, mutta ne ottaa myös sitä oikeaa inspiraatiota, että milloin mä pääsen, tai milloin mä saan, että nyt jes, mä teen ne valmiiksi. Ja sitten nämä, mun vesipullo tippu, ei muuta. Ja sitten nämä, mitä mä esittelin viimeksi, nämä nirkkoreuna, hiirenhammasreuna sukat, niin en tiedä, onko nääkään edennyt yhtään. Jos on, niin ne on edennyt korkeintaan pari riviä. Mutta niin kuin mä jo viimeksi sanoin, niin ärsyttää se jo valmiiksi, että nämä on... Saankohan mä näitä laitettua? Että mun käsiala on vuosien verralla muuttunut niin, että vaikka varren silmukkamäärä on ihan tismalleen sama, niin tää uuden sukan varsi on noin paljon leviämpi. Ja sitten myös se, että se näkyy täällä, että tähän saakka on tehty sillä vanhalla käsialalla. Ja sitten on ollut tauko ja sitten se on muuttunut ja tämä osa on tehty sitten uudella käsialalla. Niin. En tiedä mitä teen näille. Mun veli nyt suostui toisaalta, että jos mä saan nämä valmiiksi siihen mennessä, kun hän lähtee armeijaan, niin hän suottaa ne sinne ottaa. Hän ei siis muuten pidä villasukkia. Tai mitään villavaatteita. No ne kämmekkäät, mitä mä tein hänelle, mitkä menee joululahjaksi, niin mä luulen, että niitä hän saattaa pitää, jos hän pyöräilee, mutta tai kun hän pyöräilee. Mutta niinku mitään muuta. No pipo. Mutta niinku villasukkia, villapaitaa. Ei puhettakaan, että sais piettyä. Hän on niin kuumaverinen, että hän menee tuolla kesää, talvea, teepaita ja sortsit päällä. Sitten mulla on vielä yksi keskeneräinen. Pitäisi ehkä tehdä näitä loppuun. Niin on nämä, mitä mä oon myös joskus esitellyt. Nääkin on ehkä yhden kierroksen verran edistynyt. Niin siis virkatut lapaset. Tämä mä oon tehnyt jo 2017-2018 tämän toisen lapasen. Ja aloittanut tätä toista. Toki tässä on ongelmana se, että mä oon tehnyt tämän omasta päästäni tämän lapasen. Mä kirjoitin sen ohjeen jonnekin kalenterin taakse. Mutta mulla on aavistustakaan, missä se on se kalenteri. Todennäköisesti se on jo roskissa, kun se on niin monta vuotta vanha. Niin joutuu vähän laskeskelemaan ja miettimään, että miten ihmeessä mä oon tehnyt tän. Siinä oli mun keskeneräiset. Mitäs teillä on tällä hetkellä puikolla, koukulla, muuten vaan kesken? Ja käykö teille koskaan niin, että te tympäännytte johonkin käsityöhön niin totaalisesti, että te laitatte sen sivuun puoleksi vuodeksi tai vuodeksi ja palaatte sitten joskus? Olisi kiva kuulla, että mä en ole ainut. Sitten mulla on suunnitelmia myös, mitä mä haluaisin tehdä ja mihin mulla jo on langatkin, mutta mä oon päättänyt itse, että mä en aloita yhtäkään niistä ennen kuin vähintään villahousut ja villasukat on valmiina. Niin.
Mutta tosiaan ne, mitä mä oon suunnitellut, niin olisi, että mä tekisin itselleni pyllyttimen tai hameen, millä nimellä haluaa kutsua. Tai voi olla, että siitä tulee ehkä enemmän villahame, sitten tulee sen verran ehkä kivempi. En tiedä. Voin mä sanoa sitä pyllyttimeksikin. Ja sitten kummipojalle olisi tarkoitus tehdä villapaita. En ole vielä, että haluanko mä laittaa siihen villapaitaan dinosauruksen vai jyripossun. Mun kummipojalla on tällä hetkellä vaihe, että jyripossu on best ja samoin dinosaurukset on ihan best. Mutta mä koitan palailla tänne vähän useammin kuin se, että on 7 kuukautta välissä. Toivottavasti seuraavaan videoon ei menisi ihan niin pitkää. Mä yritän palata siihen kerran kuukaudessa rytmiin. Mutta katsotaan miten käy. Kuinka pahasti tää työkuvio ja elämä mullistuu. Ai niin, onhan mulla tapahtunut siis muutakin. Pelkästään se, että mun töissä muuttuu nuo kuviot, niin se ei ollut ainut mitä tapahtui, vaan mulla on joka toinen lauantai sitten mennyt, että mä vedän nuorten iltoja. Niin tavallaan se tekee 100% työaikaa ja joka toinen lauantai sitten menee vielä nuorten parissa, niin sitten mulla ei ole ollut myöskään sen takia aikaa aina kuvailla. Ja jaksamista. Aikaa nyt olisi ehkä ollut, mutta jaksamista siis. Mutta semmoista. Niin, no nuorten parissa tosiaan. Anteeksi, minulla katkeilee tää ajatus näköjään ihan huolella taas. Niin saa vähän toteuttaa kans sitä luovuuttaan. Mä nimittäin tein niille nuorille pakohuoneen. Ja he tuntu tykkäävän siitä. Et jatkossakin mä ilmeisesti saan tehdä heille tommosen itse tehdyn pakohuoneen. Et semmoista käsityötä siinä. Mutta hyvää talvea ja joulun odotusta. Ja katsotaan nähdäänkö ennen vai jälkeen joulun seuraavan kerran. Moikka moi!